Tänään me saadaan kuulla jo meidän omia sankaritarinoitamme. Kerroksä Samuli ensiksi, että minkälainen selviytymistarina sulla on? No, joo, vaikka. Se on semmoinen, että kun mä sairastuin psykoosiin tuossa 18-vuotiaana, niin sitä edelleen vähän semmoinen, mä olin ehkä vähän altis sairastumaan psykoosille nuoresta pitäen. Ja sitten silti mulla oli vähän huonot elämäntavat ollut jo siinä useamman vuoden ehkä. Sitten mä sairastuin psykoosiin lopulta, kun mulla oli kauheasti stressiä ollut koulusta ja tällaisesta asunnostakin vähän. Se oli aika kova paikka silloin ja sitten mä olin vähän aikaa siitä hoidossa ja kuntouduinkin siitä jonkun verran sitten. Mulla ei ollut silloin vielä kauheasti esimerkiksi ääniä tai muuta, mutta sitten siinä meni ihan kohtuu hyvin. Mulla oli vieläkin vähän ehkä elämäntavoissa vähän huonosti asioita, mutta jonkun verran siinä sitten olin koulussa ja töissä ja tälleen, mutta kuitenkin oli semmoinen sairaus taustalla siinä. No mä sairastuin sitten toiseen psykoosiin kuitenkin vielä ja se oli siitä että mä yritin lopettaa mun lääkityksen, vaikka mulla oli ihan siitä saanut ihan lääkärin luvankin kokeilla, mutta mä en oikein osannut sitä ja mulla ei ollut oikeastaan hoitokontaktia silloin. Mä sitten menin uudelleen psykoosiin silloin, tosi pitkään unettomuuden ja sitten sen lääkkeen puutteen takia. Mä luulen, että mä sen takia sairastuin oikeastaan. Mä nukuin ehkä 2 viikkoa pari tuntia yössä. Niin siinä tuli sitten psykoosi ja sitten mä olin taas hoidossa. Mutta siitä mä nyt on sitten saanut itteni selville, että mä en enää käytä yhtään alkoholia ja saanut itteni kuntoutumaan niin, että mä voin jotain työskennellä ja ehkä opiskellakin, jos kiinnostunut vielä olisi. Mutta nyt on lähinnä työskentely mielessä. Siitä on paremmaksi mennyt kyllä kuin mitä on ollut tähän mennessä. Huomaa että kun tulee huonompi olo, niin huomaa jättää sitä asiat vähän sikseen ja levätä, ettei tule sitä stressiä niin paljon, mitä tulee helposti sitten, kun on vähän huono vointi. Nyt on ihan hyvä kuitenkin olla, että ei ole enää uniongelmia eikä lääkkeet on tosi hyvät olla, että ne ei ole yhtään haitaksi ollut mulle enää. Kun mä menin silloin niitä lääkkeitä haluamaan pois kokonaan, kun mä kuvittelin, että mulla oli hyvä kunto, mutta ei muista ollutkaan. Mutta nyt mä tiedän, että ei ilman lääkkeitä voisi toimia niin hyvin. Et se on niin hyvä tuki siihen voinnille, että en kyllä enää haluaisi vaihtaa tai lopettaa lääkkeitä. Joo, no. Nyt mä oon ihan tyytyväinen tähän tilanteeseen. No niin, hienoa. Hienoa, sä oot selvinnyt. Mitenkäs Riku? Mä oon syntynyt Porvoossa vuonna 1985. Täytin 30. Täytän. Nyt 24. joulukuuta täytän 30. Joo. Mä pieni kertaa ulkomaailmaa, mä en uskalla käydä yksi ulkoa. Mä oon kotona paljon, että istun sohvalla ja katson lapin pois. Syön sipsiä ja leivoksia. En uskalla käydä ulkona. Mä pelottaa, että joku käy kiinni. Sitten muuhun ei saa koskea. Tuntemattomat ei saa koskea minua. Muuten mä oon hiippa, jos joku koskee. Sitten mä otan tuntematta sieltä, sit mä en oo hippaa enää. Ja sit on se pussi ilmoittaa. Jos kuski alkaa, se ei ole semmoinen asempaa ovea. Hän ei pussi ometa. Hän menee ottaa servaa pussi. Mä odotan. Kuski ei susta aika semmoinen, vie mun saa ovea. Avaa molemmat ovet, mä oon liian iso.
No siinä messiltä. Ei suostunut aukaiseen. Mä en mene samaa hissi, jos siellä Facebookissa kaveri. Jos siellä Facebookissa kaveri, mä en mene sen kanssa samaa hissiä. Ja sit on tää meikki-himo mulla. Mä käyn kerran kuussa meikataan. Sit mä laitan perunin päähän ja tuon itseni peilissä koko päivä. Sit mä pesen meikin pois. Se on meikki-himo. En tiedä. Joo, mä kuvastan naisten kuvia. Sieltä voi nyt mä käyn meikataan. Tuolla Helsingin Sohoksessa. Make-up Store myymälässä. Mä olen meikkimies. Sitten mä oon köyhä mies. Mä en oo työelämässä. Mä kerään tyhjää pulloa. Sitten mä en onnistu kerää täysiä pulloja. Yhtään täyttä pulloa en oo löytänyt 2 vuoteen. Sitten mä en oo päässyt töihin, vaikka mä oon kysynyt. Pääseekö töihin? Kukaan ei ottanut mua töihin. Joo, pääseekö töihin? Tollasen tällä pääsee töihin. Kyllä mä päässytkään töihin. Mä käyn näissä mielenterveyskontrollien paikassa. Mulla on Aspergia. Mä oon vähän huono pitää puheita, mutta mä käyn näissä paikoissa. Ei oo kavereita yhtään. Ei ajokorttia. Ei oo maailta. Ei oo tietokonetta. Mä käyn kirjastossa käyn netissä. Mulla on pelkkää patjaa makuuhuoneessa. Ei oo sänkyä. Mä oon kuin patjalla. Korvassa. Nyt mä muutin tuohon Myllypuolkaan. Mä asun tuossa Myllypuolassa. Sanotaan sinne. Joo. No mutta kiitos. Joo. Kiitos kun jaoit Joo. meille. Joo, se on. Joo. Niin mä unohdinkin sanoa siitä, että kun mulla tuli se toinen kerta, jos mä olin sairaalassakin hoidossa psykoosista, niin mulle tuli silloin niitä ääniä ekan kerran oikeastaan, että ne alkoi silloisena ihan ihmeellisenä puheena mun mielessä ja silloin kun mä olin niin huonosti nukkunut mutta ne sitten on jatkunut siitä lähtien nyt ihan päivittäin, että se on ihan kiusaksikin kyllä, mutta sen kanssa oppii tulee toimeen jotenkin tai on oppinut, niin se on tosi raskasta välillä kuitenkin, että se on vähän hankalaa. Mä käyn sen takia siellä monia niistä vertaisryhmässäkin, kun se on hyvä paikka puhua niistä. Niistä ei oikein voi niin paljon puhua tuolla ihmisille vaan. Niin se on kyllä tärkeää, että niistä pääsee puhumaan. Ja kun ne on tosi ikäviä välillä. Että se on semmoista, että kun kotona on, niin sitä kuulee niin helposti, että se on hiljainen ympäristö. Niin ihan päivittäin kun niitä kuulee, niin siihen kyllä tottuu, mutta se on aina kiusallista. Ne ei niin kivoja enää. Tosiaan. Onko se pelkkää puhetta vai tuleeko sieltä jotain muuta? Se on yleensä pelkkää puhetta. Et joskus silloin aluksi oli myös semmoista omituista äänitasoista niin efektiä. Tavallaan nyt se on pelkkää puhetta oli jo sen jälkeen. Se on vähän epätodellistakin, mutta siihen on tottunut, että se ei enää niin haittaa niin vähän, että se on kiusallista. Joo, sen mä haluaisin sanoa.